Millaisia tavoitteita sinulla on tässä jalkapallossa? No on tärkeää tietenkään näissä tämmöisissä karkeloissa ei ole voittoa, vaan murskavoitto. Sitä jäämme odottamaan. Pelasit vuosia ihan ammattiksesi jääkiekkoa Suomen lisäksi Yhdysvalloissa, Saksassa, Ruotsissa, Venäjällä. Tässä kaiken lomassa olet suorittanut vielä lisäksi 3 yliopistotutkintoa. VEAn kansainvälisissä opinnoissa Denverin yliopistossa, BBAn ja liikuntatieteiden maisterin tutkinnon Jyväskylän yliopistossa. Miten päädyit kaiken tämän jälkeen mukaan politiikkaan? No se itse asiassa oli aika pitkä aika sitten silloin aikoinaan Denverissä, kun luin kansainvälistä politiikkaa pääaineena. Niin se silloin jo kolahti ja mietin silloin jo, että mahdollisesti joskus voisin harkita myös politiikkaa ja politiikan uraa, mutta että siihen tuli tämmöinen 20 vuoden pieni kiehtolaisuusjuttu sitten tuon jääkiekkoammatin takia, mutta että äärimmäisen opettavaa aikaa, että näet kuitenkin 11 vuotta oli ulkomailla ja 5 eri maassa, niin kyllä siinä näkee niin kuin vähän laajemmallista perspektiiviä. Millaisia tavoitteita sinulla on tässä jäätanssikilpailussa? No on tärkeintä tietenkään näissä tämmöisissä karkeloissa ei ole voittoa, vaan murskavoitto. Sitä jäämme odottamaan. Pelasit vuosia ihan ammatiksesi jääkiekkoa Suomen lisäksi Yhdysvalloissa, Saksassa, Ruotsissa, Venäjällä. Ja tässä kaiken lomassa olet suorittanut vielä lisäksi 3 yliopistotutkintoa. VEAn kansainvälisissä opinnoissa Denverin yliopistossa, BBAn ja liikuntatieteiden maisterin tutkinnon Jyväskylän yliopistossa. Miten päädyit kaiken tämän jälkeen mukaan politiikkaan? No se itse asiassa oli aika pitkä aikaa sitten silloin aikoinaan Denverissä, kun luin kansainvälistä politiikkaa pääaineena, niin se silloin jo kolahti ja mietin silloin jo, että mahdollisesti joskus voisin harkita myös politiikkaa ja politiikan uraa, mutta että siihen nyt tuli tuommoinen 20 vuoden pieni kiertolaisuusjuttu sitten tuon jääkiekkoammatin takia, mutta että äärimmäisen opettavaa aikaa, että näet kuitenkin 11 vuotta oli ulkomailla ja 5 eri maassa, niin kyllä siinä näkee niin kuin vähän laajemmalla perspektiivillä tätä maailmasta.